taas kaikille, tervetuloa taas kerran uuden pelipelossa. Tänään vuorossa Agario, koska te kysyitte sitä ja mä halusin providata jälleen kerran teille ihanille katsojille, mitä te haluatte. Joten Movie on Mouse, yeah, Space to Split, yeah. Okei, okay, let's go. Eli tätä tosissaan tosi paljon pelannut muut YouTubettajat, kuten kaikki isot nimetkin YouTubettajat on tosissaan pelannut. Ei, sä oot iso tyyppi, äläpäs tulee lähellekään sieltä. Ainoa asia, mikä tässä vähän haittaa tässä pelissä, mitä mä oon niinku ymmärtänyt myös, mutta sain sinut Belgium! No, kyppi, ei siinä ole nurkka! Mitjet mä olin ovella, ihan niinku tietämättä, niin bite me, I bite you, what you gonna do about it? Ei kyppi, ei uu, mikäli oletkaan, no, älä tule sieltä, älä yritäkään. Niin tosi isot, moni iso YouTube on tosissaan pelannut tätä, ja ite on vaan ollut sille agar YouTube, okei? Okay? Täällä yritetään heitellä nimiä näkö. Sä oot iso tyyppi! Älä tuu tänne päin ollenkaan! Joten tosissaan mulla koko ajan häviä tää mun ajatus katkos, kun mä yritän keskittyä tähän peliin. Niin siis tätä on pelannut tosi moni YouTubettaja ja tää vaikutti tosi hauskalle. Ja parastahan tässä tarinassa nyt on se, että miksi mäkin haluan tätä niin kun nyt pelata, on se, että mun tyttöystävä sanoi, että Se kahto Jack Seppi. Hei, mitä ihmettä, sä oot kyllä iso mikäli Justin Bieberin, kun sä olit. Mikä pois tietä? Miksi niitä on näin paljon nyt täällä? Mä kiertäis vähän ympyrä tuota noin. Elkein tuu kyllä. I love sale. No, todellakin. I love sale. Oh, pronata. Oi, playman. Elä, yritäkään. Okei. Okay. Mä kiuskolla liikkua millekään. Niin mun tyttöystävä tosissaan sanoi, että se katsoi Jacksepticeye-videon tästä USA, tule tänne! Tule, ei Hitler, elä! Niin sanoi, että hän katsoi Jacksepticeye-videon tästä Agariosta, ja sitten hän oli niinku pelannut tyyliin kahteen aamu yöhön tätä. Ei, tuo oli täysin huonosti tehty! En saanut Facebookia, mutta sai joku toisen, joten cool. Ja sit mä ymmärsin, että jos mä pidän tarpeeksi pitkään tässä, nälkeen tulkoon! Agari YouTube, me pois! Go away! Mä tykkäs facesta! Ja tulee sieltä. Ei! Tämä on virhe! Ei! No! Juokse pikku kaveri! Juokse! It's Lara! Tule Lara, auta minua! Niin hän oli sitten pelannut niinku kahteen aamuyöhön, silloin kun hän oli katsonut tämän videon, niin tää on koukuttava peli. Tää on todellakin koukuttava. Mun ei ole tarkoitus tehdä ihan vaan by the way. Mä oon nyt cookie, koska kukaan ei tykkä keksistä. Näköjä toi tykkäs, mä sanon, kukaan ei tykkä keksistä. Jotenkin tosissaan tykkäs, joten... Alright, nyt mennään cookies, eli nyt mun on enemmän kuin yksi cookie. Joten tässä on enemmän riittää muillekin, eli todennäköisesti mä voisin jopa pärjätäkin tässä. Hei Sky, edes tue siellä. Taivas ei saa tulla. Taivas, tulee tulta. Yläpuolella me kaikkuun kallioilla äänit totuuteen. Muistan, kun se biisi oli joskus. Joskus se oli tosi niinku iso juttu. Yläasteella tyyli. Se oli tosi hauska. Penesiitta forever. No mä oon penesiitta. Tuletko tänne? Okei, me ei saada toisiamme. Vois vaania. Me pois. Jahtaa se pikku. Ei Artsi! Älä tule siellä! Älä yritäkään. Eli mä tosissaan pelaan tätä experimental moodia. Ihan senkin takia, että musta tuntuu, että mä niin kun en sitä free for allia oikeastaan halunnut pelata, koska tää vaikutti paljon kivemmalle sille, että tule tänne! Yes! Tuo on kyllä tosi virhe jakautua näin pienenä, koska sitten kaikki voi... Ei, älä tule sieltä. Äkkiä reforma. Me mennään käsikäsiin, pingu-pingi! Mennään käsikäsiin! Okei, toi oli virhespaini! Toi oli virhe... Tervetuloa Hitler! Tervetuloa minun joukkooni! Ja sit sinä, ja sinä... Jee! Oho! Oi vitja! Nythän mulla menee hyvin! Hemmetti! Ei toki! Ei! No! Kaikki vitja tuli yhtäkkiä tollaseks niinku... Niinku toi mä... Toi tuli tommoset niinku yhtenevässä kasaaks vaan yhtäkkiä silleen mä menen tuo... Hyvä se peli, kun sä aloitat mut suoraan vieressä jossakin!
Okei, mä lähden siis tosissaan omilla nimikirjaimilla nyt tätä vetämään, koska musta tuntuu, että ne on niinku parempi mahdollisuus niinku tehdä juurikin tota, ei Lara, Lara, älä vi. Niin niinku paras tapa sillä tavalla, että tunnistaa mut, koska okei, mä haluaisin testata kaikenlaisia skinejä tyyliin. Tässä kuulemma on niinku semmosia, että voit custom skinejä tehdä niinku itelles, mutta se ei tässä elämäksi, kun tuut tänne, mä haluan olla sun sisässä. Niin sit se tota, vähän niinku, se rikkoo peli siinä mielessä, että voi niinku päättää sitä nimeä itelles. Moradoke, moi noobi. Miks sä, Prodata, elää tuu sieltä. Okei, mikä se on? Sä oot varmaan toi numero ykkönen, koska se oli niin iso. Todennäköisesti. Mikä se on Prodata? Mikä edes on Prodata? Okei, Davidi, Chicho, Mikawashi, Manino. Elää tuu mun päälle. Mä todellakin sanoin sen nimen oikein. Niin, tule tänne! Tule tänne 12! 12, ei Burak! Mikä? Mikä tässä oli vaikeeta? Okei, okay, tässä on hyvä, että sä aloitat suoraan, mutta on se iso tyypi. Hei, ruotsi, morra, morra. Ei, tossa on seinä! No. Surreal power. Niin, älä aloittaa mua peli suoraan tosta niinku joku lähetä, koska se on musta epäreilua. Moro, käsipallo. Ehä. Väliha. Vähettu tällä äläkkä. Niinku uskon sen, että tää peli on tosissaan kerännyt niin paljon suosiota YouTube-ottajien ansiosta, ettei mitään järkeä. Sen takia tässä esimerkiksi onkin tota varmasti Markiplier, Jacksepticeye skini, tyyli sellaisia niinku on ihan varmasti. Ja se on oikeastaan kiva, että niinku he näyttää sen osoituksen, että okei, niinku, että me tuetaan kyllä niinku meitä niinku YouTube-ottajien silmestyä niinku periaatteessa kasvatatte tämän peliin niin kuin pelaajakuntaa tosi paljon, kun he pelaavat näitä pelejä ja saavat niin kuin toisin sanoen silmiä. Tosissaan kun tää on niin kuin tämmönen selainpohjainen Steven saanut Steamia. Musta olisi tullut nimittäin ihan jumalat varkas. Moi Seija! Mitä sulle kuuluu? Niin sitten tota se, että niin kuin näyttää sen niin kuin tää on tosissaan tää selainpohjainen tosi niin kuin kevyt pyörittää peli, niin sitten tää niinku oikeastaan varmasti niinku tosi monella on helppo vaan niinku tulla tähän peliin ja niinku lähteä vaan pelaamaan, koska se ei menisi mennä lähellä Way Teams Split Pro. Mä en ihan kun mä olisin nähnyt sut aikaisemmin toi Way Teams noissa Jacksepticeye videossa. Koska taas toisaalta näitä nimiä varmasti niinku moni käyttää uudestaan ja uudestaan, joten whatever. Good for you, but I love Cell! I love Cell! Tuu lähelle! Mä en tavallaan pysyä kaikista kaukana! Koska mä en halua niinku olla ilkeä muille, tai toista tässä pitää olla ilkeä muille, mutta mä niinku halua niin pitkään kun mä oon niinku tämmönen vähän keskikokoinen ns, niin mä en halua olla niinku muille sille, että niinku yrittää syödä niitä. Follow your dreams! Mä followaan sua! Tää on sun kuolema! Ja tuo oli huonosti tehty poker face, no. Okei, okay, come on. Ehkä tuu. Mä yritän reformata. Come on, reforma. Reforma! Come on! Mä varmasti säikäytin ton. Nope, leave me alone. No siis mulla on aivan samat fiilikset. Meillä on samat, leave me alone. Yes, reforma! Yeah, bloop! Nyt mä oon vähän isompi päällä. Mari doke! Mitä doke? Doke. Okei, please. Mä menen, tätä nurkassa. Okei, sä ehkä oot liian iso jo nyt mulle. Mä vaan syön noita. Come here! Okei. Okay. Warro! You're mine! Vitsi mikä käännös! Paitsi nyt toi purppura nähtävästi haluaa mun hengiltä. Poker face, no. Okay, YouTube. Warro. Yes! Nyt mä oon kyllä tosi huonossa asemassa, koska mä oon 4 pikku palasta. No! Tyyppi alkaa tulla päälle, koska mä oon... Ei! Pikku palat menkää! Ei, ai, fine! Eläkeet ulko! No, Burak! No, Rennard! Eittä työka... Mitä? Okei. Okay. Ei, vetsi, sä sai mut! Tossa ei käyttää tosi paljon, kun se niinku yhtäkkiä niinku kaikki vaan häviää, vaan tulee päälle. Sitten blop! Okei, tämän reitin mä nyt yritän tosissaan täysin hardmodettaa! Tai niinku jollain tavalla hardmodettaa, mikä ei mä osaa tätä hardmodettaa. Mä en tiedä, onko tässä niinku tietty taso niinku tuota... Ai vitsi, Saksa vei puolen. Tuossa on jo vähän... Huono juttu tommonen. Mutta siis tosissaan... Vitsi ja doekoe, mä näin sun idean, mutta sitten mä en nähnyt sitä.
Niin siis mä yritän nyt tosissaan harmonoida, mutta mä niinku veikkaan niinku mä aikaisemmin taas jäi ajatus kesken yllättäen, koska tää peli on näin intensiivinen ja kiihkeä. Niin tota, että niinku tässä on niinku tietty skilli niinku on niinku tässä niinku mahdollista olla, koska tässä niinku tää ohjattavuus ja tämä on niinku suhteellisen sulava, niin sä niinku pystyt jollain tasolla niinku olemaan niinku sillä tavalla niinku sä yritit, mutta sitten et voinutkaan. Moi! Okei, ehkä mä en yritä. Mä luulin, että mä oisin ollut tarpeeksi iso, mutta nähtävästi mä en vaan ollut. Okei, dollari, elää, tuu dollari sieltä, eläkä jäi, fine. Mä annoin sulle muut, itteni. Noni. Okei, täällä alkaa olla vähän liikaa tyyppejä. Voinko mä mennä jonnekin muualle, koska mä mielellään haluaisin mennä jonnekin muualle. Kuten jonnekin vähän rauhaisempa paikka. Vaikka jonnekin saarelle, yksinään seisomaan silleen, olemaan semmonen vaan pikkupallo. Koska niinku, en mä isona pallona halua olla, koska silloin kaikki tulee mun päälle. Moi Nasa! Toivottavasti sulla on jotain hauskaa Akedejien friikteen. Kiitos! Kiitos, että annoit elinvoimasi minulle. Lup! Tää on hauska mitenkä niinku, sitten kun menee tolleen niinku päällekkäin noista tyypeistä, ja sitten tuolla menee tolleen... Follow your dreams! Sä oot nyt paljon isompi kuin mitä mä muistin. Sun unelmat on tosissaan kasvaneet. Moi maa! Eikä! Kuka toi iso on? Onks se jää faimme? Nähtävästi jäi fine, sehän se on. Se on kuulosti ihan kuulosti. High five, jäi fine. Eikö kuulostakin? Minusta ainakin kuulosti. Jäi fine! Okei, okay, ei yritetäkään. Alright, täällähän tulee porukka ihan julmetusti. Julmetusti, älkää tulko tänne päin. Miks mä rupesin laulaa joululauluja näin kesällä? Face punch, face punch, face punch. Mä väistin aivan upeasti sinut, koska mä en tiedä enää mitä. Mä hikoilen yllättävän paljon, että kuu! Kuu, eletuu kuu! Kuu! Sä et saa mua vielä, etkä varsinkaan maata, koska silloin me ollaan aika huolissa kaikki. Okei, moi. Mä en nyt splittaa, koska mä en halua. Nam nam nam! Kiitos, että tulit mun ruotsi. Mä hikoilen aivan julmetusti, tää on tosi intensiivistä. Tule tänne, nom! Sain yhden sun osan. Mä en seiso tähän. Moi maa. Ei mä oon ihan nurkassa, tää on huono paikka olla. No, tää on tampion. 7, me pois. Tää on huono idea mennä suoraan ylöspäin, koska... Kiitos. Älä tartaa tampion. Mä tiedän mitä sä haluat. Mä tiedän, sä haluat tätä nätkeä bootia. Mut sä et saa... Ei, mua haluaa niin moni bootikin mut bootia. Mun bootia haluaa niin moni. No, kuukit tulee. Onneksi Akari ei saanut mua. Ei kun Akari YouTube. Whatever. Okei, mä saan reformattua. Hyvä. Herroi selula. Onks jotain selul... whatever. Okei, 4chan! 4chan! Yes! Mä saan 4chanin! EA! Tule tänne EA! Ja voisin mä opettaa sulle tekemään parempia pelejä. Tai ethän sä tee niitä, vaan sä bublissat pelejä. Okei, sun... tottakai noi... smarttipelit on hyviä, koska... te ette oikeastaan muuta osaakaan, mutta te... Tuo keltainen! Onks se invisible? Se on todennäköisesti invisible. Se on liian iso. Facebookinkin on kasvanut koko. Hei Suomi! Suomi, tuu tänne! Mäkin on suomalainen. Miks et halua mua sisällesi? Paitsi mä oon jo. Joten onks se Suomiception tai jotain vastaavaa? Hei, täällä on Jacksepticeye! Paitsi että mä veikkaan toi Jacksepticeye, jos se Jacksepticeye, minkä mä luulin se olevan. Nähtävästi. Koska sillä oli nähtävästi se skinny. Mut se voi olla myöskin, että se skinny on vaan jossain USA-servuilla, koska tää on Euroopan. Taas toisaalta, miksi se olisi USA-servuilla, en oikeastaan ymmärrä. Oh no, Ranska, no. Elkää viittikö. Mä haluan elää! I want to live so badly! Akari YouTube, hei, nyt ollaan samalla puolella. Meissä sinne suuntaan, me menen tänne. Me huijataan niitä. Haha, yes, hieno. Hyvin tehty, Akari YouTube. Heippa. Iso keltainen. Se on iso oranssi Davidi. Mä oon mennessä aivan väärin suuntaan, koska täällä on ne hirveet hulapalot meneillään. Miksi sä yhtäkkiä vaan niinku kasaantuu nää kaikki sille yhtäkkiä isoksi hulapaloksi? Mä en halua. Mä haluan olla raossa. Mä haluan mennä yksinään. Olemaan ihan yksin elämässä maailmassa täällä jossain. Aivan. Ei. Se oranssi siellä. Oikealla. Me pois. Push. Yes, kiitos. Sweet. Ei, Venäjä! Miksi Venäjä? Ei, Norjakin on täällä. Kaikki on täällä. Kaikki vaan, kaikki tulkaa. Tervetuloa. Kasipallokin oli siellä. Valitsen ainkekin. Todennäkin sekin voi olla.
Okei, mä opin nyt sen, että mä en mene ylöspäin, koska ylöspäin jos menee, siellä on kaikki hauskat tyypit. Siellä on oikeasti, niin kuin oikeasti kaikki. Kaikki isot ja hauskat tyypit. Täällä on vähän pienempää, joten mä menen alaspäin. Se on nähtävästi hyvä taktiikka. En tiedä kyllä yhtään mitenkään, mutta... Ja... Baduski! Nom nom nom! Nom nom nom! Nom nom! Hei, Limiolo! Retard smile! You will live to see another day! Yhden kauniin päivän agariomaailmassa, joka on todella hiljainen, by the way. Tässä ei ole minkäänlaista musiikkia. Joten mä vaan olen silleen, okei, tässä on vaan niinku ei vaan oo mitään. Se vaan tapa on mitään. No, mitä sä haluat? Mitä sä haluat musta? Mitä sä haluat? Yeah! Elä, mä oon nopeempi, mun pikkupallo on nopeempi. Mä todennäköisesti voisin reformata kohtapuoliin. Kohtapuoliin voisin reformata, yes! Come on! Tule tänne feed me win, sä halusit mut syödä, come on. Pysy paikalle, blop, yes! Kun se tuntuu niin hyvälle! Feed me win! No, I'm new, but Jesus Christ, sä oot iso! Okei, täällä alkaa taas olemaan vähän liikaa porukkaa, josta mä tykkään. Mä huomasin, että mä niinku nyt liikun mun kamerassa. Mä niinku todella paljon liikun tän pelin mukana, toisin sanoen. Koska tää on niinku, tää on silleen intensiivistä, että mä niinku, mä voin tehdä periaatteessa toisella käällä jotain, jos mä niinku haluan. Ja sit mä voin... Wait him no. Aaaaah, te ette saa mua, mä olin ihan iso teille. I'm too big for you. Ja mä kohta reformaan. Ja blup! Yes! Upeeta! Nice! Mä en oo ollu ikinä näin iso. Totta kai mä pelaan tätä eka kertaa, jota varre. Mä haluan syödä jonkun teistä. Mä haluan maistella teitä vähän niinku silleen. Mä haluan syödä sut Forzan. Yksi asia varmaan, mitä mä en oikeesti haluaisi, olisi Forzanin syöminen. Jotenkin, se ei kuulosta hyvälle. Oikein. Me pois. Mun hiiri hävisi jonnekin. Ali, mitäs Ali? Oi, toi fiittimi! Okei, se meni ja hajotti itsensä. Okei, tänne alkaa taas tulemaan pikkasen porukkaa. Ultranika! Oh no! Täällä on kyllä aivan liikaa porukkaa! No! No! Mitä täällä tapahtuu? Täällä on niin isossa kasassa nyt, että... I'm noob, älä tuu sieltä! Me kaikki yritetään vaan josta pakoon näiltä isoilta. Se on hauskan näköistä. MLGkin meni ja otti ja heitti veivissä. Moi Steam! Yeah. Oh, come on Steam, sä tiedät, että sä haluat tätä mun boodia. Tätä mun boodia sä ilmiselästi haluat. Bowser did! Yeah! Okei, okay, miksi mä tein ton? Ei, mä idiotti! No. Antakin tämän käsiin. Miksi mä tein ton? Mä annoin muille mahdollisuuden nähtävästi. Mä unohdin täysin, että nuo niinku räjäyttää mut periaatteessa niinku pallona. Mitä mä oon idiotti? Okei, okay. Gurut, me pois. Yes! Mulla on oikeesti hiki. Te ette ehkä usko, mutta mulla on oikeesti hiki. Toivottavasti täällä alkaa tulemaan, täällä alkaa lämpötila nousemaan kämpässä, kun täällä mä pelaan tätä peliä. Mertti, mä haluaisin Mertti, Portugali, mä haluaisin sutki, mä en saa mitään teistä. No tuu siitä, mä saan jonkun, mutta näyttävästi joku olemattoman. Hiljata! Yes, se jopa onnistu. Huhhuh, ei, mä oon nurkassa. Ei, no, ei, minun elämä ei pääty näin, no, Meksiko, auta minua, Facebook ei ole mun ystävä. Musta tuntuu, että Facebook ei ole kenenkään ystävä. Facebook ei se voi olla kenenkään ystävä, se on verkkosivusto. Aha, joten, jokes on you, jotka luulet, että Facebook on sun kaveri. Ha! Ei, Steam. Ei, mikäli ootka. Sä älä nyt tule ne typeröi paljon! Ei! Okei! No! Ei! Onneks mun pikkutypit menee sillä? Ei! Mä oon vielä hengissä! No! Mä menin taas liian lähelle tota ihmeen pinkkipalloja! Ei! Se oli siis Agario! Mulla pitää käydä suihkussa tämän pelin jälkeen. Ai kamala. Tosi hauska ja addiktoiva. Vai pojat.
Joten, kiitoksia Toska, että mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painaks tykkänappi tuolta alapuolelta, arvostaa todella sen, että ette muistakaa videoita kaverittaa kelevaa. Ja muistakaa pysyä oikein kauneen ja nähdään taas ensi kerralla, se on moi moi!